Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään kuvataan arvapaino. Eli arvataan eri asioiden painoja, tavaroiden, eläimien, henkilöiden, en mä tiedä mitä. Eri asioiden painoja. Ja kumpi arvaa lähemmäs, saa pisteen. Joo. Mä en tiedä vittu omaa painoani. Ei, no niin, just näin. Siljalain laiva. Ai sieltä tuli ensimmäinen. Mä olin ihan vittu kuutama. Mä olin niin huono. Niin huono arvaamaan paino. No, vittu, kyllähän toi... Ainakin kilon. Se menee liian vaikeeks, mä ajattelin. Kyllä toi paljon painaa. Mä heitän nyt jonkun puolen. Ei saatana, tää... Vittu oikeesti. Onks tää nurkkaus se, miksi tää paistin? Siis T-kanno tulee. No onneks toinen meistä tietää tän tarkan painon. Hän yhteen no. Nyt. 4,5 miltsiä. Ja sulla on niinku 400 tonnia, elikkä... Sitten... En mä tiedä. Mut kun mä muistelin silleen niinku... Kun mä jossain luontodokumentissa katoin, kun valaan paino sanottiin, niin se siinä oli jotain tonnia. No kun mä menisin laittaa, että laitaanko mä tonnia, mutta mä ajattelin, että on helpompi laittaa tälle miljoona. No kun mä mietin kanssa, että mä olisin laittanut, mut sit mä... Mut 400 tonnia, niin eikö se oo... Se on niinku 400 tonnia. Eli ihan vitusti. 400. Eli niin, 26,728 tonnia. Eli on se nyt ihan vitusti enemmän kuin 400 tonnia. Paljon toi sit on niinku kiloina? En mä tiedä. Mä veikkasinkin, että on mitattuna tonnissa. Voit sä googlettaa tonni? Se on 26 miljoonaa kiloa. 26 miljoonaa jo. Juu. Joo, 400 tonnia on 400 000 kiloa. Eli sulla oli aika... Vittu, mä ajattelin kyllä jotenkin nyt ihan vittu. No, se olisi ollut, no joo, olisi pitänyt käydä nämä laskukaavat ennen no niin. Elikkä mä sain pisteen. 4,5 miljoonaa. Vittu, yksi hytti ei maksa 400 tonnia. No niin, tää lähti hyvin käyntiin. Juu. Ei heittänyt sullakaan kuin, mitä? 22 miljoonalla. Olisi pitänyt heittää vaan miltseis toi. Mä arvasin ne tässä käydään. Niin se olisi mennyt saleen lähemmäksi. No, näin se sattuu. No. Vaikka käyttää hattua. Niin. Tai vaikka ei käyttäisikään. Niin. Mennään seuraavaan. Kuva. Sulle piste. Yes. Kultahamsteri täyskä. Noin, kultahamsteri täyskä. Mikä vittu. Onks toi häntä vai? Nyt mä menin ihan sekaisin näistä grammoista. Ei vittu, mä vastaan ihan väärin. Mä laitan tämänkin tonneessa. 1000 grammaa 1 kilo. Kultahamsteri, onks niinku, mitenköhän iso? Eiks 1000 grammaa 1 kilo? Oh. Joo, okei. Okay. Onks toi hanska vai? Eikö toi joku peti? Avatut. Mä katsoin, että toi on tommonen lääkärin hanska. Avatut. Onks se mukaan noin hanska pieni? Kädessä. Semmonen tohon kämmenelle, semmonen. Mut onhan toi nyt semmonen kämmen. Ei mitä tiedä. Täyskasvunen. Toi voi hämääkin toi kuva. Niin, jos toi voi olla vaikka säkkituolissa. Mulle naurettiin, kun mä sanoin, että susi parvi. Mikä parvi? Lentelee tuolla susia. Mä en tiedä, minkä kokonen toi on. Se hämää vähän. Mä en niinku... No, n yhteen nyt. Oho, aika lähellä. Mitä vittua, kummallakin toinen 28. No, katsotaan. Vittu, se on varmaan kyllä vähemmän. Joo. No oli se vähemmän. Mut sä sait pisteen. Hyvä. Sulla meni lähemmäksi. Miks mä laitoin ton vittun 28? Mä kamppailin ennen kuin tos pihalla. Et laitaks mä 100 vai 200? Euroa. Niin. Next please. Eiffeltorni. Hitto kun muistas noita. Paljon Eiffeltorni. Ootko käynyt? No mä oon. Mä en oo, kun en oo käynyt raamassa. Vittu vähän vaikea. Mä oon käynyt kahdesti. Ootko käynyt katakompeilla? Ehkä. Vittu se ois siistiä. Se ois kyllä siistiä. Ja mä haluun nähdä joskus. Mä veikkaan, alaks vetää vähän tonteessa. Paljon tommonen pois painaa? Tiedätkö kuinka pitkä toi on? Ei mä mitään. Muista. Muistat se yhtä? Ei. 100 metriä? En muista. No mä sanon, että tää on. Tää menee oikein. NYT nyt. Aika... Taas on aika lähellä. 8,3 miltsiä. Ja mulla oli 9,3. 9,3 miltsiä. Eli miljoona heitolla. Mä otin vähän siitä laivasta. Niin kun... No mä ajattelin katsoa vilkon sen osiin ja sit lasken siitä vähän. 10 miljoonaa, eikö se? Oh. Aika lähelle. Jep. Wow. Kova. Wow. Wow.
2-1 sulle. Mennään seuraavaan. Iittalan malajakko. 160 milliä. Toi on aika paksu lasi. Onks karkastellut? Ai toi. Jäit miettimään. Ootas nyt, kun mä mietin sellaista, pitäis kädessä, niin on se ehkä... Ja Iittalan maljakko painaa... Nyt. Mitä? Eikö toi vitu iso? 160 milliä. 16 senttiä. No mut se on paksu lasi. No siis voi olla. Siis hyvin voi olla yli 2 kiloa. Mut no, mä veikkaisin. Siis niinku leveä. Niin, no onhan se. No on se kyllä. No on se nyt yli kilon ainakin. No on, kyllä se varmaan. 1,5. 1,5 kiloa. No voi hitto. Kummalla on lähempänä? No vittu. Eikö hei, mulla itse asiassa, eikö se? Sul puuttuu eiku 1,3 kiloa. No on sulla näin. Niin on mulla, jes. Ei, 2,2. Mä aina mittaan maitopurkeissa. Mä mietin, että paljon painaa niinku maitopurkkiä kädessä. Sitten mä ajattelin, että on se nyt enemmän kuin se. Sitten mä ajattelin, että 2 maitopurkkiä, niin se voi olla... Mä aina mietin kokispulloa, 1,5 litran kokispulloa. Mä tein niin. No joo, eli mitä 2,2? 2,2. Next. Maailman suurin Suomen lippu. Kuulostaa tyhjyvältä. Maailman suurin Suomen. Suomen, niin. Suomen suurin maailman lippu. Ootko pitänyt ikinä kädessä? Mitä? Maailman suurinta Suomen lippua. Eikö Suomen lippua vaan? No. Ootko? Mä en. Paljonkohan se painaa? Mulla on haisu muuten, mä muistan paljon tuo, että minkä kokoinen toi. Boksereista. Mitä? No, tää nyt, mä en vittu tiedä yhtään, mutta mä toivon, että tää olisi lähellä. Ei se näin, no voi se painaa. Voiko kangas painaa edes näin paljon? Voi. Mistä vittusta sä tiedät paljon mä tänne laitan? Niin, totta. En yhtee nyt. Mitä vittua? Miksi meillä menee näin lähelle nää? 6 kiloa, 5,6 kiloa. Vittua. Siis mä vaan, ja mulla ei ollut mitään hajua, mä vaan heitin. 55. Huh. Vittu, se on iso. Mitä? Sulta toi pilkku pois. Ai mikä? No hei, mulla meni lähemmäs. 55. Mistä mulla? Joo, seuraava. 3-2. Perkele. Sinivalas. No nyt puhutaan niistä tonneista, kun mä sanoin sitä valasdokumenttia, kun mä katsoin. Aa, miksi sä oot kattonut muuten tonne valasdokumenttiin? Sinivalas. Sinivalas painaa ihan vitusti. Ai nyt kun tulee tonne. Joo. Nyt kun mä näen tuon lyhenteen tosta tonneista, niin se on tien. No. Nyt. Se on saman painoinen kuin se vitu Sinivalas. Mä nyt kokeilen tätä uudestaan. Mä veikkaan, että se... Voiko olla muka 500 000 kiloa? No se on vittu suurin eläin ikinä. No joo. No vittu. Oho! Oho! Mä oon kattonut niitä dokumentteja. No sä oot kattonut. Tonni. Lähellekään. Oma. No mä ajattelin, että voiko se painaa niin paljon? No on se nyt hirveä iso. No joo, mutta ei se nyt ole iso. 4-2. Otetaan seuraava. Next please. iPhone 15. iPhone 14. Se on tuolla. Mä olisin ainakin kilun. Mä tiedän tohon tarkan vastauksen. Mutta iPhone 15 ei ole Pro Maxi tai Pro, eli ei ole se iso. Aha. Mieti, jos sä nyt otatkin vaihat sitä. Sit se on... En mä vaihan, kun mä... Mietit, laitat sä siihen sen TM perään. Niin. Siellä on 400 taas. 400 grammaa. No en mä, siis ei, no ei mitään hajua. Ei mennään nyt tällaiset. Tää nyt ei nyt. 194. On aika lähellä taas. Sakaisesti jo. Ei, niin, ei mulla mitään käsitystä. 171, jes. Voi saatana. Äijä sai pisti. 10 grammalla, 11 grammalla. Joo, aika lähelle menee. Mm. Vaitsi sen aivan nyt oli vähän, mutta... Siis, mitä painavempi joku esine on, niin sitä vaikeampi sitä niin, arvata. Joo, totta. 4-3. Next. Vähän auto siinä. Pienin auto. Mutta mä sanoin, että toi ei ole pienin auto. Vai onko? Voi olla. Voi olla niinku auto. Niin, totta. Noihan teki toi, miksi japanilaiset maailman pienimmän polttomoottorilla toimiva auto. Se oli joku vittu tän kokoinen. Niin, mutta no joo. Toivottavasti se ei ole se. Onks tää kompa? Aha, no sä voit laittaa sen oman vastauksen. Mä en usko sua. En mäkään. Ja maailman pienin auto painaa. Nyt. Mitä vittua? Joo, todellista. Ei, miten
voi olla. 197. Mä luulen, että me ollaan aika lähellä. No ei. No ei olla. Vittu arvo, mitä mä menisin laittaa, no. 70 kiloa. Sitten mä olin sellainen, että ei se nyt vittu voi painaa vähemmän kuin minä. Mut siinä ei ole toisaalta mitään ylimääräistä. Eihän siinä painaa oikeastaan kuin se moottorista. Niin mä sain pisti. 5-3. Sitten on teko huone. Sitten on teko huone. Arnold Schwarzenegger, kilpailupaino. Oliko Schwarzenegger pieni vai... Eikö pieni? Joo, lyhyt näin. Vai pitkä? Mun mielestä se ei ollut mikään ihan toppi. Kilpailupaino. Eli se on vetänyt hemodietin siihen. Heitetäs tommonen vaikka. No. NYT nyt. 89 kiloa. Mä ajattelin, että vittu, tiedätkö sellainen hemodietti siihen kisapaino. 107. No niin. Äijälle pisti. 3 kiloa. Sulla on oikeesti se vitun julistus se hieman seinän. Semmonen täyskokoinen. Niin. 5-4. Elikkä sä tasotat, jos sä nyt vastaat mua oikein. 1 euron golikke. Saksalainen. On taas tietkö tämmönen, että meneeköhän meillä tosi lähelle nää veikkaukset vai ihan vitun. Niin. Mä tiedän heti. Mä muistin nyt. NYT nyt. 22 grammaa, oisko niin paljon? En mä tiedä, ei mitään haju. Mä vaan siis heitin. No mäkin vaan heitin. Mä heitin vaan mikä ekana tuli, jotka pihimpää. Heitin se. No, se muuten voi olla kyllä nyt kun taas miettii. Niin, mä veikkaisin jotain 2... No eihän se kun... Vittu ei se, hän veikkaisi toikin. 5-5, tasa peli. Ei tää... heittänyt taas kun vittu vähän vaan. No jep, tää ratkaistaan sit tossa pihalla. Taas tasapeli. Musta tuntuu, että meillä tulee suht usein tasapeli. Oliko tää viimeinen? No olihan no. Se. Vitsi. 5-5. Voi vitsi. Pääsee hyvillä mielillä kotiin taas. Niin. Joo, hei. Kiitos, jos katsoit tänne saakka. Muista tilaa meidän kanava ja käy tykkää meidän... Vittu, älä käy tykkää, kun siis tykkää meidän kanavasta ja käy tilaa meidän kanava. Ei. Tykkää meidän videosta ja käy tilaa meidän kanava. Muista tilaa kanavaa ja tykkää videosta. Kiitti. Joo, mulle riitti. Tää piitti. Sitten on te koone. Tiddly, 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 tiddly.